Parhaimmillaan ollaan haettu tunnissa konekuntoa puhelinsoitosta, niin se on aika hyvin. Mä oon Nuutti Norra. Mä oon liikkuvana huoltoasentajana Kalmar Finlandilla ja kierrän asiakkaiden luona huoltamassa, korjaamassa koneita ja joskus varustelen niitä. Liikkuvana huoltoasentajana mun päivät alkaa kotolta. Kotolta sitten lähden oman suunnitelman mukaan, mitä on asiakkaan kanssa sovittu sitten eri kohteisiin asiakkaiden luokse Etelä-Suomen alueella. Ja täällä Vuosaaressa sitten mä haen varaosat täältä, työvaatteet, puhtaat vaihdan täällä ja sitten joskus on jotain isompia remontteja sitten terminaalitraktoreihin, niin on helpompi tehdä täällä sitten, kun tarvii vähän enemmän työkaluja tai nostimia. Siinä on mun tärkein työkalu. Sillä mä liikun asiakkaan luokseen ja sitten mulla on vielä huoltokärry siihen sitten määräaikaishuoltoihin. No onhan niin kuin vikadiagnoosit on kivoja, varsinkin silloin kun se vika löytyy ja sillä löytyy joku järjellinen selitys, missä se vika on, niin kyllähän se on ihan mukavaa. Mä oon ollut Kalmarilla nyt 1,5 vuotta, mutta oon mä niin kuin huoltoalalla ollut yli 10 vuotta. Näin Kalmarin rekrymainoksen ja hain ja sitä kautta päädyin tänne sitten. Voin mä Kalmariin suositella työnantajana. Kyllä täällä mun mielestä asiat tehdään oikein. Sulla on Kalmar-sukat. Totta kai mulla on Kalmar-sukat. Ja nää on siis turvakengät, eikö se? Oh. Vapaa-ajalla tietysti perusperhearkea ja ainakin koitan nyt kerran vuodessa käydä vähän retkeilemässä. Siinä ainakin pääkoppa tuulettuu ihan hyvin.